Suru on villieläimistä, jotka on vangittu, leijonistani ennen kaikkea. Hiiristä tulemme onnelliseksi. Ne eivät häiritse, eikä niitä huomaa. Mutta jos päästän leijonat vapaiksi, maailman onneton ilostani. Punaa on jo poskilla, eikä se tee kauniiksi leijonaa vielä. Ehkä se kokonaisuus, nukkuminen varjossa keskipäivän paahteessa, tai saalistaminen yön pimeydessä, ja leijonan notkea askellus, se upea ulkomuoto, mikä sillä on. Niin, piti puhua vangituista leijonistani. Ne eivät nuku keskipäivän paahteessa, eivätkä saalista yön pimeydessä. Mitä ne tekevät? Kiertävät kehää, häkissä ympyrää. Ovat rauhattomia ja ikävissään. Susillakin on kuumita ulvoa, jonka näkee vankeuteen. Mutta leijonillani ei ole vankeudessa mitään, koska leijona on kuningas ja kuuluu vapauteen. Mutta vapautta ei ole, ja ilman vapautta leijona ei ole mitään. Tunnen melkein leijonan sydämen hakkaavan villisti nahkansa alla. Ei leijonan sydän rauhoitu, jos se on vangittu. Se pakahtuu ikävästä, koska haluaa vapauteen. Ruokaa ja lepoa on riittävästi tarjolla, mutta vangittuna leijona ei nuku keskipäivän paahteessa, eikä saalista ruokaa yön pimeydessä. Sillä on vain nälkä ja jano vapauteen. Särkyneitä leijonasydämiä on paljon, vangittuina pakahtuneet leijonaa mieleen ja sydämeen. Ja sitten on ollut elävä koira tai hiiri. Punaa on jo poskilla, mutta se on vain aavistus leijonieni kauneudesta. Hänen päästä harjaan tai viiksiin leijona ei pääse karvoistaan, jos se on vangittuna rintaan. Sydän vain pakahtuu.